Minä ajattelin tänään, että en kyllä jaksa. No kyllä minä jaksoin tänään tehdä vaikka mitä. Puita sahasin ja pilkkoin ja niitin ulpukoita järvestä ja paistoin lettuja ja kaikkea semmoista. Mutta kaiken tein vähän silleen vastahakoisesti. Sikäli kun itseään käskevä ihminen voi olla vastahakoinen. En oikein päässyt mukaan siihen touhuun. Siinä se päivä sitten vierähti. Saunassakin kävi ja puhdistaudui, että eiköhän se uniikin tästä sitten tule. Toivotaan parempaa päivää huomiseksi.